katsoa uutta vlogia. Rasmus on vissiin muutaman kerran kuullut, onko se aina hauskasti kahtoo, kun mä sanon tämän aloituksen. Mä ajattelin, että mä haluaisin tänään kokeilla Rassen kanssa mustikkamaalausta. Musta voisi olla aika hauska. Katsotaan, mitä Rasse tykkää. Mut mä nyt en oikein tiedä, että missä me se tehdään. Mennään me tuohon syöttötuoliin vai pitäisikö me mennä kylppärilattialle. Mutta jos me mennään kylppärilattialle, niin jääkö se mustikka sit sauman väleihin? Tarttuuko se kiinni siihen? Ja sitten tänään päivälliseksi mä kokkailen ruokaa, mitä ei ole koskaan ennen tehty. Jauhelihajuurespataa koko perheelle alkaen 1V. Tää Valion sivuilta pongattu tää resepti. Tervetuloa mukaan mun päivään. Okei, katsotaan mitä tästä tulee. Unohin eilen illalla tyhjentää tuosta Rassen ammeesta veden, niin se riittää tuossa. Istu siihen, istu siihen. Jaha, suu. Oliko hyvää? Nui! Onko hyvää? Joo, Rassen mielestä näitä on paljon kivempi syyä, kato. Nui hyvää! Nui! Hyvää! Hän syö kaiken. Tuliko hieno kato? Vähän avitin, me vähän levitettiin tuota väriä. Mutta tuli hieno. Haluatko sä tehdä toisen? Oho! Hyvä! Hienosti! Oppista jakaa. Ja sitten me ollaan lounaalla ja nyt hei niin kuin muistutuksena itselleni ja miksei myös teillekin, kenellä on pieniä lapsia, niin huolehtikaa, että ne lapset on aina syönyt ennen kuin aloitat yhtään mitään toimintaa lasten kanssa, jos on niin kuin siis se vaara, että lapsi on nälkäinen. Ei sillä, että Rasmus ei olisi saanut syödä mustikoita, vaan todellakin sai syödä ne mustikat, mutta sillä, että loppuvaiheesta alkoi olemaan hermo tiukalla Rassella, oli nälkä. Niin sit silleen niinku... No, mä en osaa noin nopeeta napsuttaa, mut siis silleen niinku tsch. Pikäytin, oliko se hauska, suihkuun, vaatteet, pöytään, ruoka, ja se tapahtui niinku silleen sekunnissa. Nyt alkaa taas naurattaa, kun saa ruokaa. Oli ihan kiva toi mustikkamaalaus, mutta sanotaanko näin, että jos me vielä mustikalla maalataan, niin me tehdään se joko tässä pöydän ääressä, tai sitten me tehdään se kesällä tuolla pihalla nurmikolla. Nyt lensi muutama mustikka tonne laatutukselle ja seinään lensi yksi mustikka. Ja se lensi just tietenkin sopivasti sinne sauman kohdalle. Meillä on valkoiset seinälaatat ja valkoiset saumat, niin sinne just sauman kohdalle. Voitais kokeilla vaikka vesivärejä. Joo, kokeillaan joku päivä vesivärejä. Rasse on siis siirtynyt tuttipulloista pois nyt kokonaan ja maito juuaan ruoan yhteydessä, juonut tämmöisestä pillipullosta tai sitten semmoisesta nokkamukista. Ja sitten tutin pois jättämistä mä oon myös miettinyt, koska nyt se olisi helppo jättää, kun Rasse ei siis päivisin syö tuttia, jos ei ole joku ihan poikkeustapaus, että on tosi itkunen, niin ei syö tuttia päivisin. Sitten öisin ei tarvitse käydä Rasmuksen huoneessa, että mä en sitten tiedä, laittaako sen tutin yöllä niin kuin itse suuhun. Mutta mä mietin, että me voitais periaatteessa se tutti jättää pois. Alma ei tykkää yhtään tästä ledusta. Ei oo sun bestis, niinkö? Ei siis pelkää sitä, mutta ei valkkaa sitä, jos se on lelukorissa, niin se jättää sen sinne koriin ja kaikki muu kantaa pois. Rasmuskin ennen peleikäs, kun se meni kerran vahingossa tuon päältä, niin säikähti, mutta ei se enää peleikäs sitä. Niin. Mä oikein tiedän nyt, että mitä me tehtäis. Tekis meidän vähän lähteä pihalle, mutta toisaalta ei jaksais. Pitäis siivota.
mutta en mä vihti sitäkään. Katsokaa, mä oon nyt jonkun aikaa jo yrittänyt silleen, että kun Rasmus on hereillä, niin mä en sitten niinku koko ajan touhottaisi jotain, koska mä huomasin, että yhdessä vaiheessa, niin musta tuntuu, että mä niinku koko ajan jotakin siivosin tai järjestelin tai laitoin täällä kotona. Ja tajusin vaan tossa, että ihan turhaa, koska siis niitä varten on kohta kuitenkin ihan samalla lailla levällään. Ja kyllä ne, mä kerkeen siivota vaikka sitten, kun Petri tulee kotia tai tytöt tulee kotia, että tytöt voi hetken aikaa vahtia Rasmusta, niin Rasmus on innostunut tästä laatikosta, mihin laitetaan noita palikoita. Sun pitää kääntää se. Käännetään näin. No niin. Nyt laita palikka. Mihin se menee? Mistä menee? Ei mene siitä. Sieltä. Hyvä, laita vaan. Hyvä. Hienosti. Laitatko sä tuon? Oho, kopsahtiko se sun päähän? Ota tuokin. Tää kai nostaa vähän ylemmäksi niitä. No niin, me tuolla reilu puoli tuntia leikittiin, niin musta alkoi tuntua, että niinku Rasmukselle riitti, niin nyt mä pikkasen järjestelen täällä, koska siis lähettiin kuitenkin pihalle. Rassa alkoi olla niin yhtä kitinää, mutta kun ei ihan vielä vihtis laittaa toisille päikkäreille, koska sitten tulee niin pitkä se viimeinen pätkä olla hereillä, niin lähettiin pihalle. Täällä onkin ihana ilma. Siellä on vettä. Selasin pitkästä aikaa TikTokia. Kun mä vaihdoin kännykän, niin mulla ei ollut siinä TikTokia siinä uudella kännykällä sitä sovellusta, enkä mä sitä ladannutkaan siihen. Mä en edes muista, milloin mä olisin viimeksi käyttänyt TikTokia. Nyt sitten pitkästä aikaa mä ajattelin, että mäpä lataan sen. Ja kun sieltä on kiva selata kaikkia ruokajuttuja, mitä ihmiset tekee, kaikkia semmoisia food hacksejä. En ole varmaan koskaan laittanut tortillaa tommosena wrappinä leivänpahtimeen. Nyt laitoin ja testasin, niin oli tosi hyvä. Ja tonnehan voisi laittaa nyt niinku ihan mitä vaan sitten täytteeksi. No niin, katsotaan tuleeko tästä mun ruoanlaitosta mitään, kun Rasse nyt on sitä mieltä, että et äiti ala yhtään mitään ruokaa tekemään, mutta mä lahjoin maissinaksuillani, jos hetken aikaa kerkeisi tehdä. Tässä on ohje, millä mä teen, ja siis Valion sivuilta. Ja 35 minuuttia näyttää työajaksi, joten pitäisi olla silleen varmaan suht simppi.
pippeli. Tässä on kaikki, mitä tähän ruokaan tulee. Vettä, tomaattipyreitä, punaisia linssejä, valkosipulimurskaa, naudan jauhelihaa. Ohjeessa oli 400 grammaa, mutta me yleensä aina laitetaan tämmönen iso jauheliha. Aurinkokuivattu tomaattituorejuusto, laakerilehtiä, sitten juureksia ja tälleen niin kuin helpoimman kautta näin pakastejuureksia, sipulia, laakerilehtiä, niin mä sanoinkin jo, basilikaa ja suola. Ensin ruskistetaan jauheliha ja sitten sinne sekaan puli ja mä laitan ihan tämän koko pussin. Plus sitten laitan reilun teelusikallisen tämä valkosipulimurska. Mä lisään veden tänne kattilaan. Yksi laakerilehti sinne. Sitten mä huuhtelen nämä punaiset linssit vedellä. Ja linssit on muuten yksi sellainen raaka-aine, jonka käyttöä mä oon halunnut lisätä jo pidemmän aikaa, mutta jotenkin kun ei koskaan silleen linssejä käyttänyt, niin ei oikein osaa edes, niin kuin, ei oikein tiedä mihin niitä, mitä niistä tekisi. Sitten nämä linssit lisätään tänne kattilaan. Sitten keitetään hiljalleen noin 10 minuuttia. Nyt se on 10 minuuttia tuolla kiehunut. Sitten lisätään nuo pakastejuurekset. Ja 3. Sitten nyt lisätään tää tomaattipyree, 70 grammaa. Mä nyt tursotan tuonne jonkun verran. Ja sitten mä lisäsin tuonne basilikan ja suolan. Ja pari tuntia mennyt kello eteenpäin. Käytin tyttöjen kanssa pihalla, tai siis käytiin kaikki, oltiin pihalla ja potkittiin palloa. Ja mä lupasin sitten tytöille, että jos ne saa 10 kertaa silleen polvien päällä pomputeltua palloa, jalkapalloa, niin mä annan 10 euroa niille. Kovasti alkoi treenaaminen. Kiia sai 5 jo. Siis tää on niin kaunista, me saatiin Petrin kanssa orkidea lahjaksi. Tää on niin kaunis ja mä toivon, että tää nyt menestyisi tässä meillä. Toivotaan. Jos teillä on jotain superhyviä vinkkejä, miten orkidean saa menestymään, niin saa kommentoida alas. Niin ja tää jäi muuten nyt tähän. Mä otin pois sen siitä amppelihommasta ja laitoin tähän. Niin sehän sopii itse asiassa ihan täydellisesti tuohon. Sehän oli siis tosta. Ja tonne mä sitä suunnittelin, että se olisi voinut olla kiva näköinen tuolla, mutta se nyt jäi tuo. Antaa olla se siinä. Pitää miettiä tuonne olkkariin seinään jotain muuta täydennystä. Ai niin, ja mä en muuten näyttänyt ollenkaan se meidän mustikkamaalauksen lopputulosta. Tittididi! Tämmöset teokset. Tästä tuli itse asiassa ihan kiva. Vaikka kaikkihan on kiva, kun ne on rassein tekemiä, mutta mä ajattelin, että mä tuun käyttämään tätä yhdessä jutussa. Mutta mä veikkaan, että tää voisi olla kivempi juttu tehdä sitten, kun on metsässä saa tuoreita mustikoita, koska nyt sitten tähän, kun mä sulatin vaan pakkasesta mustikoita, niin se kaikki nestekin tuli sitten tähän, niin tää oli kiva. Siellä taitaa näkyä muuten rassen sormekki. Tämmöstä puuhastelua nyt tänään, ja hei, nythän on tullut jo niinkö monena päivänä. Onko tää nyt 3. päivä putkeen, kun tuli vlogi? Kiitos todella paljon, että olit taas mukana mun päivässä, ja nähdään taas. Moikka!